Pikkuleijonien Klinka Gretzky-turnaus alkaa tänään ottelulla Venäjää vastaan. Joukkueen avauskentällisen hyökkääjät ovat Jere Lassila, Joakim Kemel ja Otto Hokkanen. Nyt hyökkääjät saavat kertoa hieman siitä, että millainen on mieli ennen avausottelua ja mitä meinaatte jäällä tehdä. Jere, ole hyvä, aloita. Joo, no totta kai hienot fiilikset, että Venäjä kova joukkueen vastaan tietää, että tulee kova peli. Ja pitää olla valmiita tänään kamppailen kovaa ja meidän kentän tavoitteena luo maalipaikkoja ja sitten tehdä maali. Okei, siinä on hyviä tavoitteita. Mitä Joakim, komppaatko? Joo, aika sama asia, että hieno päästä tauon jälkeen taas pelaa ja pitkä aika ollut maajoukkuepelejä. Nyt pääsee heti kärkeä vastaan aloittamaan ja jätetään jäädä kaikkemme ja toivotaan, että hyvää tulee. Ei siinä muuta. Onko Otolla erilaisia mielipiteitä? No, innossa on. Ei ole enää kuva haastattelut pitkään aikaan, niin se on kiva päästä mittaan. No, kuinka paljon on aikaa edellisestä kansainvälisestä ottelusta? On sitä yli vuosi. Joo, yli vuosi. Varmaan yksi puoli vuotta. No, kohtalaisen pitkä pätkä. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.